Pieni tyttö Pohjanmaalta. Mun nimi on Saara Maria Forsberg. Ja mä olen itseni etsiä. Tälleen lievästi sanottuna, joo. Mutta siis sä oot etsinyt itseäsi muun muassa huomaamalla jossain vaiheessa, että sä osaat puhua kieliä ihan käsittämättömän lahjakkaasti. Siis... Puhua kieliä. Niin, no puhua siis esimerkiksi tällaisia pseudokieliä. Milloin sä huomasit tämän taidon itsessäsi? Siis itse asiassa pseudokielien puhuminen ei niin kuin ole se taito, mikä mulla tavallaan on. Tai siis ainakaan mä en näe sitä silleen, että se oli vaan semmoinen hassu pikku idea, minkä mä sit päätin laittaa sinne YouTubeen hetken mielijohteesta. Ja mulla on lähinnä ehkä sit se, niin kun, se taito siinä, mitä mä ajattelin. Se on ehkä sitten niin kun näiden aksenttien ja tällaisten niin kun dialektien vääntely siinä, että silleen mun mielestä. Anna joku esimerkki. Siis, sä puhut esimerkiksi sellaisia kieliä, joita monet meistä osaa, mutta sä osaat täydellisesti aksentin. Esimerkiksi Amerikan aksentin, Australian aksentin ja brittiaksentin eron. Niin miltä ne kuulostaa? Jenkki-aksentti. Well, I don't know, man. It's like totally, I just speak this like English with this sort of kind of a American accent, and I can actually do several American accents. Okei. Mä laitan vähän etelävaltiota. Well, I don't know, man. I just used to live in Texas, so that's pretty much what I do. I'm from Texas, man. Woo! No miten sitten esimerkiksi siis Australian aksentti? I've also never been to Australia, but I just kind of like to play around with the accent because I don't know, it's kind of edgy and nice. I like it a lot. So. Okei. Vielä yläluokkainen brittiaksentti. But my darling Catherine, you should never underestimate the power of manipulation. Ja sit sä lataat tämän videon YouTubeen ihan omaksi huviksesi. Joo, siis ihan niin kuin kokeellisesti silleen vaan. Katsoit, ketään kiinnostaa. Ihan silleen tolleen hetken mielijohteesta. Ja se saa ensin muutamia latauksia. Sitten sä huomaat, että se on saanut 10 000 latauksia. Okei, varmaan eka pyykki sä huomaat, että se on saanut 100 000 latausta. Mitä sä mietit silloin? Siis mä mietin, että hitsit, mä en osannut odottaa tätä siis todellakaan. Siis se oli niin siistiä huomata, samalla myös pelottavaa, koska mä oon niin pieni ja herkkä ja haavoittuvainen, mutta joo. Mutta sä oot saanut älyttömästi tarjouksia sen jälkeen. Joo. Kerro hulluin tarjous. Mitä sulle on tarjottu? No esimerkiksi yksi semmoinen hauska tarjous oli lähtee meksikolaiseen appelsiinimehu kampanjamainokseen. Se oli minusta tosi hauska ja siitä mä sain kans tämmönen yhdysvaltalainen rommivalmistaja, joka olisi saanut tosi kovan dilin, mutta se nyt ei sitten ehkä olisi ollut ihan hyvää PR:ää se sitten. Niin Ja sitten no oli joku semmoinen dokkari, mua pyydettiin, että jos mä haluaisin muuttaa Ibizalle tekemään töitä. Siis ne on kaikki tullut tässä parissa viikossa. Siis ne on kaikki tullut tässä ja niitä tulee oikeasti siis monta päivässä ja siis se on aivan hullua, siis ihan crazy ja mä oon vieläkin aivan sekaisin. Sulla on managereita nyt, tässä ajassa on tullut jo, se on ihan hyvä, että on tullut pari manageria, mutta siis että minkälaisia rahasummia ne tarjoaa? Nyt sun kannattaisi rahastaa ja tehdä itsestäsi miljonääri. Niin. No me ollaan vähän niin kuin katsottu nyt sit niitä parhaimpia ja yritetään seuloa sit niistä semmoisia niin kuin järkevimpiä, mitkä on niin kuin tällaisen PR:n kannalta silleen niin kuin edullisia ja silleen miten tämän saisi kätevästi rakennettu ja saatu tästä jotain silleen hyötyä irti kanssa. Vedäpä vaikka ranskaa. Que veux-tu, je suis fan de toi, mon carne babli, quand je te vois, que je suis pour te entre du vol et moi ça, je dis pour te voilà. Miten esimerkiksi ruotsi sillä tavalla? Se on tietysti hankalaa, kun se on yksi sun kielistäsi, siis äidinkielistäsi, tai sun isäskieli. Mutta osaatko puhua semmoista pseudoruotsia, missä sä et oikeasti sano mitään, mutta se kuulostaa riikinruotsilta? Alltså för hjärtalan skulle få det du som jag tills skjuta varandra lite föra. Så jag säger ju ingenting. Det är ju lite svårare för mig att som, vet du. Ja. Niinpä. Ja. Förstår ni? Ja. No entä nyt erittäin tärkeä asia Venäjä. Sitäkin sä osaat. Поздравляю с свободой, шашти золотой руболися зарыш. Кожу зиму даже собе вроде бы взяла. Бирды клаба Тимозия, ты что забыла? Mutta tämä kuulostaa, nykyaikana ihminen on niin epäileväinen. Aina ajattelee, että tämä on jonkun ison organisaation järjestämä markkinointitempaus. Niin pitääkö tämä oikeasti paikkansa, että olet esimerkiksi ihan vähän aikaa sitten vielä kaupan kassalla töissä ja sä aloit ihan oikeasti vaan tehdä näitä huviksesi? Siis erittäin hetken mielijohteesta huvikseni, itsekseni kotona, aivan niin kuin indie-meiningellä. Siis ei ollut mitään tarkoitusperiä siinä. Siis mulla oli liikaa vapaa-aikaa ja mä halusin käyttää sitä jotenkin, niin sitten mä päädyin höpöttämään
gibberishia kameralle yksin kotona, joten se kertoo ehkä jotain siitä, että mulla on vähän kuiva elämä tai jotain. Niinpä. Miksi et sä on vaikka American Idolsissa tai jossain talent-ohjelmassa, koska sä varmasti pärjäsit siellä. Siis Hollywood-tähdet, niin kuin mä äsken sanoin, on jakanut tätä videota ja yli 8 miljoonaa 2 viikossa. Niin mä veikkaan, että sä oot ihan oikeasti kohta jossain Jenkki-talkshowssa. Joo, en kyllä sit tiedä. On meillä kyllä noita tarjouksia tullut, mutta se on tietysti siitä, että me katsotaan nyt ne päällimmäiset. Me odotetaan vielä vähän aikaa, että tulee joku aivan ultimaalinen ja sitten me niinku katsotaan siitä sitten semmoinen joku kiva. Mutta siis ihan nöyrällä meiningillä mennään ja silleen katsotaan mikä sitten osuu parhaiten. Se mikä on hassua, että sä osaat puhua myös tämmöistä pseudosuomea. Eli siis meillä on esimerkiksi tällä hetkellä tämä näkyy myös ulkomailla katsomon kautta. Sulla on paljon faneja ulkomailla, jotka siis katsoo tätä ja niille tämä kuulostaa tähän käsittämättömältä molotukselta, mutta voisitko vähän niin kuin puhua sitä, miltä Suomi kuulostaa ulkomaalaisen silmin tai korvin? Siis on keimatuloa kavatuksella metin suunnakaterumaa. Se sitä ollut metin kosantoa. Tämä on ihan mielettömän hyvä kuulostaa. Tän on pakko tulla jostain musikaalisuudesta tai jostain sellaisesta, vai onko teidän perheessä tällaista taitoa? On. Siis me ollaan ihan siis neroja. Meidän koko, ollaan neroja. Meillä on ollut koko perhe aina semmoinen tosi musikaalinen ja meillä on tosi musikaalinen kasvatus. Koska sut lähti sitten seuraava video, missä sä parodioit erilaisia musiikkityylejä. Voisitko vähän laulaa meille ihan hetken tässä? Stage is yours. Thanks. Laulat sä oikeasti siis jotain vai mitä sä teet? Kävelymä nyt tänne. Woo! Well, there is something going down, like the storm in the sky. Oh, I ain't gonna be played by your behavior. How can I trust someone who's lying to me? So bow out, go, and I say bow out and leave, yeah. Take your stuff and go, 'cause you're not for me, no. Aivan uskomaton lahjakkuus. Kiitoksia, että tulit ensimmäisenä meidän talkshowhun. Sä pääsit vielä pitkälle. Ake Linnanen, ole hyvä.